Paska saavi on palannut. Yes, no niin, Paskasaavissa ollaan taas jälleen kerran kesälaitumien jälkeen sitten. Ja tänään puhutaan semmoitteista elokuvasta kuin Jurassic World vuodelta 2015, jonka on ohjannut semmonen äijä kuin Colin Trevorrow. Trevorrow, joo, jos sanoin sen oikein, tuskin sanoin, mutta hirveä hittifilmi ja oikeastaan semmonen filmi, mistä en kyllä ajatellut puhuvani koskaan tässä Paskasaavi-ohjelmassa tai missään muussakaan ohjelmassa. Tilannehän oli niin, että tilasin jossain mielenhäiriössä tämmösen 4K Ultra HD:n tästä Jurassic World Dominationista, koska olen kuullut, että tää on ihan vitunmoinen pile of shit. Tämä haaskasti vähän sillain semmoista paskasaavi tuotteelta kyllä tämä Domination sitten, niin, mutta koska olen tämmönen perfektionisti tietyssä mielessä, niin ajattelin, että mun on varmaankin pakko katsoa sitten myös Jurassic World ykkönen ja kakkonen sitten, koska näitä elokuvia en ole koskaan nähnyt, koska nää nyt ei suoraan sanoa ole yhtään kiinnostanut. Voisiko sanoa, että ei ole kiinnostanut niinku hevon vittuakaan, mutta tässä tilanteessa nyt sitten ollaan. Katselin tosiaan tämän Jurassic Worldin sitten ja ensimmäisen ja ajattelin, että voi pojat. Kyllä mulla muuten on kyllä aika paljon paskasaavi sanottavaa meinaan tästäkin pökäleestä, nimittäin siis herranjumala. Tää yleisesti ihmiset tuntuu, että tykkää tästä elokuvasta kovinkin paljon tästä ensimmäisestä elokuvasta. Ja mä sen takia ajattelinkin, että ei tästä varmaan ole mitään kauheasti puhuttavaa. Odotin semmoista niinku keskiviihdyttävää, hyvin rullaavaa science fiction rimistelyä, mutta sainkin hieman vähän erilaista sitten mitä tilasin. Kaikki on nähnyt Jurassic Parkin ja mun täytyy sanoa, että mä en ole mikään kauhean niin kuin maailman suurin Jurassic Park-fani. Siis mun mielestä tää on hyvä elokuva. Tää on ihan ok. Tää on aikansa tuote. Tää oli siisti, kun se tuli silloin. Ja vielä tälläkin päivänä, kun mä kattelen tänne, siis lukuun ottamatta muutamia hölmöjä juttuja, mitä tässä on. Ja ensimmäinen Jurassic Park on kuitenkin varsin viihdyttävä viihde-elokuva ja täynnä niin kuin hyvin suunniteltuja ja jännittäviäkin kohtauksia kyllä. Ja tietysti ehkä ennen kaikkea tää on ollut uran uurtaja sitten niin kuin erikoistehosteissaan, mitkä olivat sitten vuonna 1993, kun tää tuli, niin oli varsinkin erittäin paljon aikaansa edellä. Sitten tietysti tuli Spielbergin myös ohjaama The Lost World muutama vuosi myöhemmin sitten, ja tää on just sitä, tää on niinku tämmönen rahastuspaska oikeesti, että enemmän dinoja, lisää vauhtia, jännitystä tällä, mutta niinku loppujen lopuksi tässä ei ole niinku kauheasti mitään sisältöä, ja selvästi niinku tää on tehty vähän niinku vielä vähän pienemmille VCL:ille sitten. Sitten tuli vielä pari vuotta sitten, onko täällä peräti 2000-luvun puolella sitten tuli tämä kolmas osa. Ja nyt täytyy sanoa, että mä tykkään tästä kolmesta vähän enemmän kuin tästä kakkosesta. Siis tää on rehellisesti jo roskaa tää kolmonen, että tää tuo jälleen kerran lisää enemmän dinoja, mutta tää ei pitkitä tätä tarinaa. Tää on, oliko tää peräti alle 100 minuuttia tai jotain, siinä missä noin molemmat on parin tunnin filmejä. Siis molenkin tapaa on rehellisempi ja viihdyttävämpi elokuva kuin kakkososa, mutta nyt sitten asiaan. Eli Jurassic World sitten vähän niinku rebootaa Jurassic Parkin sitten. Eihän tää nyt sillain varsinaisesti rebootti, on tää selkeästi jatko-osa. Tässä viitataan edellisten osien tapahtumiin. Sanotaan, että 20 vuotta on kulunut niistä aikaisemmista. Mutta sen takia mä käytän termiä rebootti, koska tää osuu ihan samoihin nuotteihin. Tää yrittää jopa niinku luoda uudelleen samoja kohtauksia. Joten niinku mä sanoisin, että tää on tämmönen soft rebootti sitten, tämä Colin Trevorrowin elokuva sitten. No niin, tarina alkaa, kun pari semmoista killiä sitten lähtee kotouta sitten, Jurassic Worldiin, koska heidän tätinsä on sitten siellä työskentelemässä sitten tähän Jurassic World-firmalle, ja että siellä on helvetin siisti niinku tämmönen niinku teemapuisto, jossa on paljon dinosauruksia, eli periaatteessa se, mitä Hammondi yritti tehdä tuossa Jurassic Parkissa, niin tässä sitten se on niinku saatettu sitten toteutettua tämä Hammondin haave tästä Jurassic Worldista sitten, eli iso teemapuisto, paljon jengiä liikkuu siellä kaiken näköisiä huvipuistoajoja siellä ja
ennen kaikkea saa ihastella sitten näitä dinosauruksia. Mä en oikein ikinä ymmärtänyt tätä, että kuka menisi tommoseen maahan, niin kuin Jurassic Worldiin. Tai siis niin kuin, varmaan niin kuin, aika vitun monetkin, mutta voisi kyllä kuvitella perustuen ainakin näihin, niin kuin näihin rakennelmiin, mitä tänne on rakennettu, niin tämä on maksanut ihan vitusti tehdä. Niin voisi kyllä kuvitella, että tämä on joku $1,000 päivässä täällä, kun ollaan saatana Jurassic Worldissa. Ja niin kuin, kuka... Siis se, mikä mua vittu silittää vastakarvaa ihan vitusti tässä, niin kuin, eikö kellään tulisi mieleen, että tää on aika vitu epäeettistä, tiiäksä, luoda geneettisesti sukupuuttoon kuolleita olioita, niin, vaan sen takia, että niitä päästään niin kuin, sitten niin kuin, katsomaan häkeissä kyllä, niin kuin, mun mielestä ainakin, siis vittu, vaikka olisi rahaa sen verran, että niin en varmasti ikinä menisi tommoseen, mutta nämä paskapäät menee sinne, siellä on vitusti jengiä, rikkaita vitun kermaperseitä vipeltää ympäri ämpäri, ja sitten nämä kaksi killiä menee sinne, ja heidän tätinsä on sitten, jota näyttelee tämä Bryce Dallas Howard, tosi kuuma misu, punalettinen misu, joka on muuten Ron Howardin tytär sitten, jos tiedätte sen jätkä, joka ohjasi esimerkiksi Apollo 13 ja pari muutakin filmiä on ehkä tehnyt. Se täti on vähän poissa oleva, se on semmoinen uranainen sitten ja mä en tiedä miten ne on sopinut tämän tapaamisen, mutta sinne menee ja tiedä, täti on sitten niin kuin heti poissa oleva, hän ei ole edes niitä vastassa. Ne on lähettänyt sitten brittiläisen muijan sinne, semmoinen avustaja sitten opastamaan näitä poikia sitten hotellihuoneeseen ja näin. Ja siinä nähdään ensimmäinen kohtaus, mikä niin kuin vitutti mua heti. Niin kuin. Jos muistatte niin kuin alkuperäistä Jurassic Parkista sen kohtauksen, kun siellä soi se John Williamsin hieno sävel, kun ne näkee ensimmäisen dinosauruksen siitä, ja se ulisee, astuu siihen maahan ja se jytisee sillä lailla. Niin siis tässä sama musiikki on käytetty siihen, että tämä toinen niistä vitun killeistä avaa hotellihuoneen ovet tällä, näkyy semmonen ihana hieno huvipuisto, joka on rakennettu nimenomaan rikkaiden leikkikentäksi sitten tälläin. Mä olen sitä, voi vittu, että niinku tääkin oli pitänyt tää kohtaus niinku tehdä. Niinku, okei, tässä varmaan elokuvan tekijä Colin Trevorrow ajatteli, että tää on ihan yhtä lailla tämmönen niinku, elokuvahistorian tämmönen merkkipaalukohtaus tulee oleen sitten, kun ensimmäisessä Jurassic Worldissa. No, ei siinä mitään. Sitten me tapaamme sitten tämmöisen Chris Prattin esittämän ex-marine äijä, joka on sitten kouluttamassa raptoreita sitten täällä Jurassic Worldissa. Eli käy ilmi, että tämä Jurassic World ei ole pelkästään teemapuisto, että tätä käytetään myös niinku erilaisiin geneettisiin kokeisiin sitten. Ja tässä on taustalla sitten tämmöinen Vincent Donoforion armeijan erikoisyksikkö, niin... Ne on sitten, niin kuin, niillä on tämmöinen projekti, että ne meinaa luoda dinosauruksia sitten aseita taistelukentille. Ja Chris Pratt on sitten kouluttamassa näitä. Meille tulee jännittävä koulutuskohtaus siinä, kun Chris Pratt tekee tämän jo ikoniseksi muodostuneen tämmöisen Jedi Force Field liikkeensä. Eli käytännössä tekee vaan näin. Näin näyttää niiden dinosaurukselle, että niin kuin, nyt vittu kuunnelkaa minua. Ja sitten siellä se raptori, joka on nimitty Blue Egg sitten, koska sillä on tämmöinen sininen joku tämmöinen selkäharja siinä. Niin se sitten on vähän siltä, kyllä se vähän niin kuin kuunteleekin sitten näitä oppeja. Niin nyt tulee tässä sitten toinen vitun naurattava juttu, niin kuin, siis mä niin kuin oikein mietin tässä, kun Vincent Donoforio, niin kuin, se on sellainen, ui, vittu, tästä tulee niin maailman paras ase, niin kuin, tiedätkö, että olispa meillä ollut näitä Tora Boralla, eli Afganistanissa, niin kuin, siis vittu, kun mä rupesin miettimään oikein, että maailman huonoin ase varmaan on tämmöinen dinosaurus, niin kuin, että okei, sanotaan vittu. Okei, ne on eläimiä, ne on hankala hallita, tiedätkö, että sun täytyy ruokkia niitä ja näin. Sun täytyy niin kuin, pitää huolta niistä. Okei, ja sitten sä pistät ne taistelukentälle, niin okei, eläimet varmaan pelkää, jos joku kuulee hirvettä pauketta ja tälläin. Ei ole mitään takeita, että ne suorittaa niin kuin sun niin kuin, tiedätkö, mainitsemaa tehtävää loppuun. Siis vittu se, ihan oikeesti, ne on eläimiä. Tiedätkö, vittu, jos sä ammut niitä, niin niitä sattuu ja ne kuolee kyllä. Niin kuin, siis, eiköhän vihollinen keksisi aika vitun nopeasti niin kuin keinon tappaa näitä dinosauruksia. Niin kuin, vittu, niin kuin, kuvitteleeko vittu oikeesti, niin kuin, että tää olisi niin kuin maailman kuuminta paskaa. Niin kuin, tiedätkö, tai joo,
oikein niin kuin uusi tämmöinen asebranchi niin kuin muodostetaan näistä dinosauruksista. Nämä on niin kuin maailman parhaita taistelijoita. Niin kuin, siis sille on syy, minkä takia vittu Yhdysvaltain armeija ei käytä vaikka tiikereitä taistelukentällä, koska ne on huonoja aseita, on vaikeasti kontrolloitavia ja ne kuolee luoteihin, satana. Ja niin kuin toikin Vincent D'Onofrio siellä hehkutti, että nämä on niin älykkäitä, että niin kuin, nämä pystyy tekemään mitä vaan, mutta niin kuin, mua ei vittu kiinnosta. Vittu Albert Einsteinikaan ei mahda sille, vaikka se on kuinka älykäs, se ei mahda sille mitään, jos tulee rypälipommi kohti, niin kuin, siis, tai joku ampuu sua niin kuin rynnäkkökiväärillä. Niin, siis, mua ei kiinnosta, kuinka älykäs sä oot, niin vittu, sille ei ole mitään mahdollisuuksia oikeasti. Ja niin kuin, tässä se Vincent D'Onofrio vie selittää, että joo, tää on melkein valmis, että voidaanko vetää nää jo taistelukentälle, niin mitenkä niin valmis? Sinne hädintuskin osaa totella niin kuin mitään. Niin kuin. Siis, tässä ei ole mitään valmista tässä projektissa vielä. Niin kuin. Ja itse asiassa mä rupesin miettimään, niin kuin, että siis, niin kuin, mun mielestä on oikeasti loistava elokuva-idea, siis semmoinen Jurassic Academy. Että tota noin, niin, se olisi oikeasti tämmöinen dinosaurusten sotilaskoulu, missä niinku koulutetaan tiedätkö, niinku dinosauruksia. Miten se oikeasti se taistelukoulutus olisi näille dinosauruksille? Ja tietysti siinä voisi olla sitten vitsikäs dinosaurus tai dinosaurus, joka pitää ääniä. Niin ja sitten dinosaurus, mikä on asehullu ja sitten dinosaurus, millä on isot tissit tai dinosaurus, mikä on tosi pieni ja tota, noin, puhuu kimeällä äänellä. Sitten, niin kuin. Siis tämmöisiä asioita sä alat miettiä, kun sä katselet tämmöistä vitun typerää elokuvaa, niin kuin siinä, joo. Chris Pratt tosiaan kouluttaa näitä raptoreita ja siellä tulee vaarallinen tilanne, sitten meinaa henki lähteä siinä sitten ja ei mitään. Chris Pratt varoittaa, että nämä ei ole kyllä vielä niin kuin kunnolla koulutettuja, että tota, niin, tämä ei ollut mikään yllätys kyllä kenellekään, mutta ilmeisesti tälle armeijan äijälle Vincent D'Onofriolle tämä on hirveä yllätys. Se mielellään haluaisi saada nämä niin kuin aktivoitua taistelukentällä. Sitten käykin ilmi, että tämä on se ilkeä yritys, mikä siellä on takana, jossa on tämmöinen intialainen jäbä, joka johtaa tätä projektia, niin ne on kehittänyt semmoisen, markkinamiehet on kehittänyt omalle yrityksensä mahdollisimman ilkeän uuden dinosauruksen geneettisesti. Ja mikä se nyt voi ollakaan, niin kun sitä pidetään oikein omassa häkissään, se on vähän niin kuin Godzilla-häkki tällä. Sitten taas tuli niinku typerä kohtaus, totta kai se oli niinku sellainen, että okei, missä vittu se dino on, tai Chris Pratt on soitettu sinne paikalta, mitä vittua te haluatte, saatana, okei, mä tuun kattoon teidän vitun dinoa, saatana. No, ne menee sitten tän Bryce Dallas Howardin kanssa sitten ihastelemaan sitten tätä häkkiä, mutta se onkin tyhjä, sitten, mutta missä vittu se dino on, sitten se Bryce Dallas, oi vittu, nyt se on varmaan kadannut tällä, mun täytyy äkkiä lähteä poistaa tämän, soittaa niinku autosta sinne pääkeskukseen, että hei, voitte se katsoa siellä navigaattorilla, että niin kuin, missä se dino oikein on sitten, että oo, Venä, äkkiä me katsotaan tätä tietokoneita. Niin voisiko tää olla kätevää tää jäljitin laite olla siellä niin kuin aitauksen siellä valvomassa, että niin kuin, joo, hei, mä näen, että se, kyllä se siellä häkissä nimittäin on vielä. No, sillä välin nämä Chris Pratt ja nämä tyypit on mennyt sinne niin kuin aitauksen sisään tutkimaan, että tässä on tämmöisiä raapaleita tässä seinässä, että se on varmaan kiivennyt tästä ylös. Mutta tämä ei olekaan ihan mikään eilisen teidän dinosaurus. Tämä dinosaurus on selvästi käynyt dinosaurusopiston, nimittäin siellähän on sitten, tota, se on kusettanut, se olikin piilossa vaan sieltä, se on niin kuin lavastanut sen, että se onkin paennut. Ja totta kai sitten se hyökkää näiden tyyppien kimppuun ja sitten se pakenee vasta sieltä aitauksesta ja voi saakeli. Siinä on kyllä koko Jurassic World vaarassa. Minä nyt on semmonen satanen kerrostalon kokoinen uusi dino. Mä en vittu muista miksi se sanottiin. Joku megasaurus tai jotain semmoista. Geneettisesti muodeltu megasaurus, joka pystyy vielä muuttamaan ihonsa väriä niin, että se on kameleontin lailla pystyy naamioitumaan taustalla olevaan metsikköön. Niin vittu. Okei, se pääsee vapaaksi sitten sinne Jurassic Worldiin ja sitten siitä tulee monta jännittävää kohtausta, kun dinosauruksia menee ympäriinsä tällä ja tota no, niin sitten nämä tietysti nämä sukulaispojakin lähtee omille teilleen siellä ja sitten menee sotteeseen kupla-autoajeluun, sitten se on semmoisia lasipalloja, mitä siellä liikkuu ja sitten tämä megasaurus tulee ahdistelemaan niitä ja sitten vittu. Muutamat häkit hajoo siellä tulee lentoliskoja ja alkaa lentelemään sinne Jurassic Park. Enemmän actionia, enemmän dinosauruksia, geenimuoteltua
muokattuja dinosauruksia, vedenalainen valas dinosaurus, jonka vittu ruokkimiseen varmaan menisi $1,000,000 päivässä. Tässä on vitusti dinoja. Jos sinä rakastat dinosauruksia, niin sinä tulet rakastamaan tätä elokuvaa. Tässä kyllä järkeä tässä ei ole niin kuin yhtään mitään. Tää kopioi suoraan kohtauksia niin kuin ensimmäistä Jurassic Parkista aina siitä lähtien, kun se tuli se, tiedätkö se, koulutus, tai siis se demonstraatiovideo, niin se sama piirretty ukko on siinä. Ja sitten siinä on samanlainen kohtaus autossa, samanlainen kohtaus siellä pellolla, samanlainen haavoittunut dinosauruskohtaus. Itse asiassa taisi olla muuten elokuvan ainoa animatronics-dinosaurus, missä oli se haavoittunut dinosauruskohtaus. No, paskakasaa tässä ei tongittu, mikä olisi kyllä ollut niinku... Tämä elokuva ilman muuta olisi vaatinut isomman lajan paskaa kuin ensimmäisessä dinosaurus-elokuvassa Jurassic Parkissa konsanaan niinku siis... Tässä ei ole ensimmäistäkään omaa ideaa. Tää niinku boostaa vaan niinku jo hyviksi havaittuja ideoita ja tekee sen niinku siis vaan niinku siis tosi pinnallisesti. Todella pinnallisesti. Ja mä ihmettelin siinä niinku mä kattelin tätä niinku kuinka on mahdollista tehdä näin tyhjää elokuvaa. Siis no, kyllä se on. Ja hei, mä en oo kattonut mitään Marveleita näitä tämmösiä. Mä olin sillänsä, mä en oo tottunut ehkä tämmösiin Hollywoodin mega blockbusteriin. Mä en oo kattonut King Kong vastaan Godzilla nimenomaan tän ennakkoluulon takia. Mutta nyt mä ajattelin tosiaan, että tätä varten katsotaan sitten kaikki näistä ja vittu. Siis okei. Okay. Sehän tulee se dinosaurus-rampake-kohtaus, mutta koska tämä on nykyaikainen PG-13-elokuva, tai no melkein 10 vuotta vanha, niin mitään niin kuin oikeasti herkulista ei nähdä. Lentoliskut lentää siellä ja niin kuin nappailee ihmisiä tällä. Ja... Sitten siinä oli se englantilainen avustaja, hyvännäköinen muija sitten. Niin mä rupesin ihmettelemään, että sille on varattu tämmönen niin kuin novel to death niin sanotusti. Eli lentolisko nappaa sen, lentää sitten sitä ja pudottaa sen mereen. Josta sitten uudestaan toinen lentolisko nappaa sen sieltä veden alta, nostaa sen ylös, kun sitten taas se vittu valasdinosaurus hyppää sieltä vedestä ja syö ne molemmat sitten. Niin mä rupesin, että okei, mikä niin kuin suuri viha sitten tällä tuotantoyhtiöllä ohjaajana on nimenomaan tätä hahmoa, joka siis se hädin tuskin on edes hahmo tässä. Niin eikö tämmönen kuolema ole sopinut vaikka sitten tälle NS-pahikselle, eli tää Vincent D'Onofrio kuolemaan sitten, niin... En tiedä, mutta tämmöisen yksityiskohdan pistin mieleen. Tää filmi kopioi jopa itseensä, se on kaksi kertaa sama kohtaus, missä Chris Pratt jemmailee siellä jossain auton takana. Se superdinosaurus tulee nuuhkiin siihen tällä ja sit se niinku kusettaa se dinosaurus, että mä en muka huomannutkaan sitä. Ja sit se niinku yllättääkin se. Tää samanlainen nuuhkimiskohtaus, niin... Siis se on kahdesti tässä elokuvassa. Sit se mua nauratti tässä nämä pikkupojat, jotka niinku löytää sen... Edellisen, siis ykkös Jurassic Parkista kotoisin olevaan sen vanhan rakennuksen, niin siellä näitä tuttuja näitä fanserviceja, näitä infrapunalaseja, mitä oli ensimmäisenä. Sitten löytää vanhan auton, siis yli 20 vuotta vanhan auton siinä, niin joo, ei tätä ole käytetty, no odotas mä korjaan tämän hetkessä, niin siis okei, mä en ole mikään autoasiantuntija, mutta mä voisin kuvitella, että ainakin akku sun pitää vaihtaa kokonaan uuteen. Eikä, siis mä en tiedä, oliko siellä sitten joku vara-akku sitten jommankumman taskussa tai jotain, mutta mä oon melko varma, tämä auto ei käynnistyisi. Mutta nää on näitä elokuvajuttuja, tää on pientä. Mutta vittu, siis niinku, se mikä ei ollut pientä, se tulee, mä olin siellä lopussa, niinku, ei vittu, niinku... Okei, ne tarvii jotain, millä ne voi voittaa sen satana megadinosauruksen, niin totta kai, hei, se on, tää Ron Howardin tytär menee, joo vittu, avaa tää portti, meidän pitäytyy käyttää tätä, ja siis ei, josta, ei vittu, et saa olla tosissaan tällä, no okei, mä avaan tää, se avaa oven, ja sitten tulee jännityskohtaan, se heiluttaa soihtua tällä, ja sitten tulee, eikö sieltä tuu jumalauta T-Rex tuu sieltä, ja se juoksee hidasta, juoksee pakoon sitä, sillä tavalla se niin kuin johdattaa sen megadinon luokse ja sitten siihen tulee semmoinen sankarimusiikki ja se, vittu, okei, mistä lähtien vittu T-Rex on ollut joku tämmönen action sankari, vittu John McClane, satana, vittu John Matrix. Siis tää oli selvästi rakennettu tää kohtaus sieltä, okei, katsojat on sanoo, jee, vittu, sieltä se tulee T-Rex ja mä veikkaan, että varmasti moni on ollutkin yleisössä sieltä, jes, sieltä se tuli, sitä ei ollut aikaisemmin nähty kokonaan, niinku ollenkaan sitä T-Rexiä.
Siinä se tuli sitten ja siinä saatiin tämä money shotti. Mutta ei siinä vielä kaikki, koska mehän on pedattu siinä aikaisemmin, että Chris Pratt osaa ohjata näitä raptoreita, se on kouluttanut niitä. Niin sitten se on siinä se Blue tulee tälläin. Ai niin joo, mä unohdin sanoa, ei vittu, mä unohdin sanoa senkin, että niinku... Ne meinaa, tosiaan tämä Vincent D'Onofrio saa sen tahtonsa läpi ja ne meinaa käyttää näitä raptoreita sen ison megasauruksen tappamiseen. Ja sitten ne raptorit menee, ne saapuu sinne ja se kommandoryhmä on niiden takana tällään. Miksi ne muuten vaan, miksi ne tarvii dinosaurukset? Niin kun, tiedätkö, käyttäisi niin kun, yhdessä kohtaa käytetään helikopteria, yksi niistä menee paskat, mutta niin kun kai niillä on muitakin täynnä aseita. Se on armeijan laitos, niin siis vittu, ei niillä ole mitään mahdollista megasauruksella. Siellä joku infrapuna säde siihen, tiedätkö, niin kun, jäljittää sitä ja ampuu ohjuksella. Ai niin, siinä sanottiin muuten se, että paitsi että se on kameleontti tämä megasaurus, niin se osaa myös tahdon voimalla säädellä oma kehon lämpötilansa. Koska ilmeisesti tämä dinosaurus oikeasti ymmärtää ihmisten teknologiaa ja se ymmärtää sen, että ne näkee niin kuin mun kehon lämmön, niin nyt on parasta viilentyä sitten. Niin. No, nämä on näitä sitten jo. Mutta joo, siinä oli tulossa siihen raptorit, että raptorit metsästää sen megasauruksen, mutta sitten käykin ilmi se osena. Se... Jotenkin niin kuin sinä niin kuin kommunikoi näiden kanssa, näiden raptoreiden kanssa ja sitten käykin, että nämä raptorit onkin pahoja. Koska tätä on käytetty samaa DNAta myös tämän megasauruksen luontiin, niin se on yksi raptori, se on kuningasraptori. Siinä on kaikki dinojen DNAt samassa yhdessä megasauruksessa. Uskokaa tämän jälkeen. Eli nämä raptorit alkaa tekemään yhteistyötä sen megasauruksen kanssa ja hyökkii ihmisten päälle. Mitään tietenkään ei kauhean rajua nähdä tässä, koska tämä on niin vitu munaton elokuva muutenkin. No, olin tulossa siihen loppuun, ihan loppuun, missä Chris Pratt sitten kommunikoi tämän Bluen kanssa. Ei muistaaks sä muut vittu, hei mä oon sun paras kaveri tällä, että tee yhteistyötä tällä. Ja sitten toivo näyttää olevan täysin luovutettu. Ja sieltä se tulee, se juoksee sankarimusiikin tahdittamana tää sakeli Blue Raptorin. Hidastettuna, sekin on action sankari ja katsojat voi huokaa sitä helpotukselta, että jes, päivä on pelastettu, kyllä. En nyt sitten spoilaa, mitä se nyt tapahtuu lopussa tällä enkä mitään. Mutta niin kun, lienee varmaan kaikille selvää, että tämä Jurassic World menee kyllä ihan täysin paskaksi. Ja varmaan no suurin osa ihmisestä tietysti pelastuu. Semmonen filmi. Siis niin kun, Siis mä olin alusta lähtien, siis okei, mä nyt... Yritin ainakin katsoa tämän. Siis mä lähdin sillä olettamuksella, että okei, mä oon kuullut, että ihmiset tykkää tästä. Tää on varmaan ihan jees, mutta ei se kyllä ollut niin kuin, siis niin vitun tyhjä ja typerä elokuva. Siis ainoa hyvät puolet, mitä mä voin tästä sanoa, että okei, Chris Pratt, sillä on sen verran karismaa. Se pystyy kannattamaan siis näinkin vitu onton hahmon, kuin mitä siihen on kirjoitettu. Ja myöskin sitten tämä Bryce Davis sanomaan, Bryce Dallas Howard, niin okei, se on kuuma muija ja tälläin. Kyllä niillä on vähän kemiaa keskenään, siis niin kuin, ei nyt mitenkään uskottava rakkaustarina, mutta niin kuin, mä näen, että niillä on kemiaa keskenään, joten tää oli ihan hyvää tässä elokuvassa. Ja lisäksi kyllä tykkäsin siitäkin, että tää oli kuvattu oikeesti, tää oli Havaijilla kuvattu, ja siis aivan muutama, siis todella mahtava niin kuin, shotti, niin kuin, ilmashotti ja tällä hienot maisemat kyllä, että melkein kun olisi itsekin Havaijilla kyllä. Sitten, no tietysti tietokoneefektit on kyllä tässä elokuvassa sitten kehittynyt huimattavasti leijona harppauksen sitten niin kuin tästä vuodesta 93 vai 94, kun tämä tosiaan tuli tämä ensimmäinen. Mutta okei, tässä on, heitän teille pienen ajatuksen, niin kuin, siis mä oon varmaan aikaisemmin puhunut tästä, mutta kun tässä on niin paljon dinosauruksia, tässä on niin paljon näitä efektejä, niin onko ne enää kauhean erikoisia? Niin kuin, okei, kuinka monta kertaa sä voit ihailla näitä tämmösiä niin kuin tietokoneella luotuja dinosauruksia. Tietysti mä oon vähän vanhempi jätkä kyllä, mutta mä oon varttunut niin kuin elokuvien parissa, jotka on oikeasti praktikaalisesti tehty. Ja sä niin kuin alat miettiä, mitenköhän ne oli, mikähän osa esimerkiksi tässä ensimmäisessä elokuvassa, mikähän osa tästä dinosauruksesta on digitaalista tehostetta ja mikä on oikeasti Stan Winstonin luomaa animatronics-ukkelia. Tässä on melko turvallista odottaa, että lukunottamatta yhtä kohtausta, niin varmaan kaikki tässä uudessa elokuvassa, niin 90% varmasti dinosauruksia oli pelkkää CGI:tä. No, tietysti
varmasti nuorimman polven katsojat, jotka niistä tykkää, niin kyllä mä pystyn ymmärtämään, jos sä oot varttunutten parissa näin. Mutta niin kun, se justi, että niin kun, vittu, mä en saa mitään kiksejä tästä, niin kun, mulla on ihan sama. Niin kun, niitä varmaan parisataa jotain animaattoria on koordinoinut ympäri maailmaa. Ja varmasti niin kuin, ehkä yksi tai kaksi niistä on ikinä käynyt täällä kuvauspaikalla. Ne on keskenään pitänyt Skype-palavereja ja oikeita palavereita. Okei, miten me tää suunnitellaan täällä? Oh, this is so cool, näin. Niin kuin, siis, okei, se on oma, en todellakaan väitä, että se on helppoa duunia. Se on oma taiteenlajinsa, mutta niin kuin, mä en vaan niin kuin, saa siitä samanlaista kiksiä kuin esimerkiksi vaikka The Thingin 82 vuoden praktikaali-efekteistä. Niin, näin se vaan on kyllä mulla. Joo. Siis tää elokuva oli hirveä hitti, siis tää maksoi vaan 150 miljoonaa dollaria, tai no silloin kun tää tehtiin, niin kyllä se oli aika korkean budjetin elokuva ja iso riski tietysti. Mutta siis tää oli uskomaton hitti, siis tää tienasi maailmanlaajuisesti niin kuin 1,6 miljardia dollaria, eli tää oli silloin tekoaikanaan yksi maailman suosituimmista elokuvista about ever, että se oli sitten taattu, että tämä sai sitten jatkua, ja sittenhän tuli tää Jurassic Park Fallen Kingdom sitten, eiku Jurassic World Fallen Kingdom. Meni seuraavaksi katsomaan sen Fallen Kingdomin, ja palaan sitten ehkä sen parissa, ainakin viimeistään luulisin, että palaan sitten Jurassic World Dominion parissa sitten myöhemmässä paskasaavissa, kyllä. Joo, tää oli mun mielipide, ja sun ei tarvitse todellakaan olla samaa mielipidettä, josta on sun suosikkielokuva, tää Jurassic World, niin hei, mä oon tosi iloinen sun puolesta. Tää mun videot on tietysti vähän tämmönen huumoritarkoituksessa vähän niinku kärjistetty, ja tietenkään ei kenenkään varmaan pidä katsoa elokuvia sieltä, voi vittu. Mutta jotkut on niin tyhmiä, kuten mä, jotka tämmöistä tekee, niin toivottavasti tämä oli jossain määrin antoisaa katsottavaa sitten sinunkin. Hei, minä kiitän, ja pistä kommenttia kysyttävää, paina video tykkäystä ja tilaa kanava, jos on vielä tilannut. Ja hei, palataan sitten seuraavissa videoissa. Ja sillä välin katsohan tästä seuraavaa videota sitten, koska paskasavi on palanut taas. Paskasavi palaa aina.